Näin käynnistyi ottelun toinen erä. Sitä on pelattu 20 sekuntia. Tilanne 0-0. Ja Karjalainen, pitkä syöttö Raine Laineelle. Häntä vastassa Ville Fernelius. Laine maalin taakse. Pekkola kyttää maalin edessä. Vähän kauempana kyttää Vetrinen. Toisella puolella Nissinen. Laine pitää sitkeästi palloa. Menettää. Mailaan painaminen. Ja vapaa lyönti tulossa. Sitä ennen kakkoskentät areenalle. Ja näin lähtee Oilers hyökkäys käyntiin. Markkelinin kautta kulmaan. J.P. Lehtoselle. Jospan kasvatti. Salosen veto suoraan päin Broidentaalia. Salonen uudelleen, mutta lipsauttaa. Eikä Sami Koskinen. Anteeksi, Sami Koskinen, niin tietysti. Laidasta Salonen, Karkamo. Ja Karkamo horjutetaan, hän saa vapaa lyönti. Kaverit on vetänyt niin moni tuon valkoisen tukan finaalivärin, niin menevät sekaisin helposti. Kyllä. Itselläkin vaikea joskus. Kyllä ja muutenkin minä sotken. Sinä tietysti olet tätä lajia niin paljon enemmän seurannut, että ei siinä mitään. Mutta hoidetaan hommaa. Näin Perttilä ja antaa maalivahdille Jussi Heikkisen. VFT:n viime kevään kultamitalijoukkueen maalivahti, mutta vaihtanut nyt seuraa. Nyt tulee paikka Giovanni Finellille, mutta ei. Finell hiukan siinä viivytteli ja sitten se tilanne oli menetetty. Kavekkari. Kavekkari jättää pallon Willem Sandströmille. Nuori maajoukkue, edokas 18-vuotias pelaaja. Fernelius kokemusta, libero-pelaaja rakentaa. Ahonen. Fernelius rauhallisesti. Viikkarit liikkuvat rytmikkäästi, mutta karvaavat vain puolikentästä. Niin kuin kahdessa aikaisemmassakin voittamassaan finaaliottelussa. Nyt tulee Ahoselle paikka. Pienen kulman hajautuu. Taakse yritetään ja sieltä vetää Wilhelm Sandström. Ja sitten pallo ponnahtaa yli. Ja vapaalyönnillä jatketaan. Kulmapisteestä. Ja vapaalyönti tulee Oilers-joukkueelle. Maalivahti valppaana. Tuttu pari Ahonen Seppälä juonimassa. Ahonen kääntää hyvin kroppansa niin, että Nissinen ei pääse tilanteeseen, mutta Vihtinen pääsee. Häntä hiukan Seppälä sitoo. Ja sitten tulee vapaa lyönti. Vihtinen, Karjalainen, Nissinen, tuttu kolmikko rakentaa punapaitojen viikinkien, Helsingin viikinkien hyökkäystä. Pekkola menettää. Hintikka. Hintikalla hyvä paikka. Ahonen aivan vapaana laidassa. Hintikka vetää itse. Maalivahdin hieno torjunta. Karjalainen pitkä syöttö Raine Laineelle, mutta jälleen sitten maalivahti ja tällä kertaa Timo Ketonen Oilers maalivahti. Varmaan päälle kumpikin joukko on lähtenyt pelaaja. Tähän samalta kuin edes pelasin, nyt haetaan tässä vaiheessa niin tuot maali eestä niitä pomppupalloja ja pyritään sieltä saamaan tilanne. Pelaajat on vähän malttamattomia, ampuu helposti semmoisen paikan suoraan maalivahdille asti, jossa maalivahdi näkee pallon jo pitkältä ja helppo torjuu. Koskinen. Poikittaisi liikettä pitäisi hakea enemmän näihin syöttöjä sieltä sitten laukaus. Juuri näin. Markkeliin vastaa Viitkinen. Markkeliin tulee ja syöttää, mutta maalivahti koppaa jälleen. Pallon se jää kuin tarra nauhaan. Pekkola nyt tulee paikka Laineelle, mutta sutaisee ohi. Vaikea syöttö. Mutta Lainehan on spesialisti noissa pomppupalloissa. Olemme nähneet hänen hienon maalinsa, jonka maalivahti hänelle syötti. Hän kolmannesta pompusta veti sisään. Mutta tämä ottelu 0-0, kun reilu 4 minuuttia toista erää on pelattu. Viidettä ratkaisevaa SM-finaalia Viikkarien runkosarjan voittajien kotikentällä Pasilan urheilutalossa. Täyden katsomon edessä. Juha Perttilä. Karkamo tulee hänelle pakkipariksi tuonne noin. Toisella laidassa on Juha Salo. Karkamo. Nopea sivallus Finellille. Finell kääntää vetopaikka. Ja toinen veto, harvinaista, että pääsee kaksi kertaa vetämään. Näissä peleissä yleensä siivotaan niin, että siihen ei pääse kuin kerran palloon. Ja sitten tulee virhe. Mailaan kolkkaus näyttää tuomareista Oskari Saari. Ja vapaa lyönti. Ja se tuomitaan Espoon Oilersien viime kauden pronssijoukkojen hyväksi. Pronssia ratkesi yhdellä ottelulla viime keväänä. Oilers voitti Kuopioen silloisen runkosarjan 8. joukkueen 8-1. Tänä vuonna mentiin rankkarin kisaan. Tuossa pronssiottelussa Helsingin IFK voitti pronssit, voitti Gunnersin 3-4 rankkarikisan jälkeen. Nissinen, Pekkola on täällä kulmassa, hän saa pallon. Vai saako? Saa. Pekkola pienen kulman harhauttaa. Hieno harhautus.
tyhjä vispaus ja veto, mutta maalivahdin loistava haara torjunta. Timo Ketonen hoiti sen tilanteen ja niin lähtee Oilers varovaisesti. Sandström, Fernelius. Eikä oikein mitään tapahdu. Kovin jäädyttävää peliä nyt tällä hetkellä. Niin hyvin siellä vartioidaan maalilla, että sinne ei oikein harppunaa saada. Nyt tulee harppunen syöttö, mutta Hintikka hoidetaan tilanteesta pois. Karjalainen hoitaa tilanteen. Karjalainen, ja nyt tulee veto paikalle, mutta ei. Hänet pelataan tilanteesta pois. Vastaisku Fernelius. Ja häntä kontraa Kovien siellä Freudiltaan saa päähänsä Fernieluksen mailan varresta, mutta se oli aivan tahaton. Aika korkealla mailalla Fernelius pelasi. Siinä Freudiltaan piteli päätään. Kenttiä vaihdetaan. Ja jälleen lähdetään hakemaan uutta hyökkäystä. Salo. Tarkamo hiukan haparoi, vaikea syöttö, mutta pallo menee Markelinin mailasta. Vai meneekö? Ei mene. Tarkamo mailasta meni kyllä. Ja niin Oilersilla jälleen vapaa-lyönti. Oilersilla on nyt pieni työvoittoote tällä hetkellä tässä tilanteessa. Markelin, mutta hänen vetonsa peittää hyvin. Perttilä kiirutaan laitaan hirmuisella tempolla. Työntäminen siitä tulee. Ja nyt Viikkarin vapaa-lyönti. Kova roikkupallo, mutta Finel ei ole oikein tilanteessa mukana. Herää sitten. Ja jälleen erittäin tyylikkästi pelaa. Ja nyt tulee hiukan kampin poikasta. Ai ai! Katsoin, että siinä Koskista rikottiin, mutta ei sentään. Ja saman tien oli tulla maali jo. Mutta jälleen Timo Ketosen rutiini. Hyvä torjunta pelasti tuon tilanteen. Reilu 7 minuuttia pelattu toista erää. 0-0. Timo Ketonen on kyllä nyt pelastanut muutamat tilanteet tosi hienosti. Ja Finelli on kyllä pelannut loistavasti. Ne tuli siihen edelliseen peliin mukaan oikeastaan oikein kantapelaajaksi. Ja runkosarjassa ei vähän peliaikaa ja näkee, että kaveri on finaalien pelaaja. Todella hyvin pelannut näitä otteluja. Kyllä, olen täysin samaa mieltä. Finelli on ollut, Giovanni Finelli, hyvin myönteinen kaveri näissä finaaliottelussa. Niissä, mihinkä hän on päässyt pelaamaan, saanut enemmän peliaikaa. Ja sen myöskin valmentaja ilman muuta noterannut hänen aktiivisuutensa hyvän pelitaidon. Karjalainen, Pekkola. Pekkola nosto ja paha, ai ai kun paha pallo. Mutta kuin kärppä siihen tilanteeseen tulee Timo Ketonen. Tosi paha roikku, joka muutti suuntaa. Ketosella oli jotain asiaa tuomarillekin siinä tilanteessa. Viikkinen pujottelee, ohittaa siinä Hintikka, mutta joutuu pakittamaan Nissinen. Maalille Raine Laineelle. Ja sitten vapaa-lyönti. Ja vapaa-lyönti tulee Viikinkien hyväksi. Ja hyvältä paikalta. Erittäin hyvältä paikalta. Saapa nähdä. Suunniteltu kuvio tulee nyt. Tuonne Viikkinen kiertää ja vetää päin Wilhelm Sandströmin koipea. Sandström. Ja hyvin rauhoittaa tilanteen Ahonen Ferneliukselle. Hintikka on toisella puolella. Nyt toisen puolen menee sitten Sandström. Wilhelm Sandström. Ollut hyvä näissä peleissä. Ahonen vielä parempi, näkyvämpi tietysti, kun hän on maalintekijä. Maalintekijä kuningas näissä finaaliotteluissa. Tehnyt 3 maalia yhteensä. Seppälä pyörii myöskin rajusti. Ja sitten menettää Wittgren. Pekkola ylivoimahyökkäys. Ja nyt tulee paikka. Laine. Ja jälleen hieno torjunta maalivahdilta. Timo Ketonen hoitaa tilanteen. Vauhtia ja ryminä ja rytkettä tulee lisää. Ja vapaa lyönti. Selvästi on nähty, että nyt on taas samalla tavalla kuin ensimmäisessä erässä, niin Vikingillä on erittäin voimakkaasti hakevat maalia. Ja maalia tässä erän alussa. Ja saa nähdä, tuleeko lopussa sitten Oles taas sitten vauhtipelillä mukaan. Mutta se on kyllä huomattavasti nyt, että Viking on lukenut Olesin hyökkäyspeli selvästi. Olesin kärkipelaajille on vaikea saada palloa tällä hetkellä, koska nämä pelaajat pyrkii katkomaan nämä syötöt ennen kuin pallo edes menee näille kärkipelaajille. Reilu 9 minuuttia pelattu toista erää, 0-0. Salo. Tuolla on Salo, siellä oli Freudenthal ja toisesta laidasta Perttilä Juha. Hyvin alhaalta lähdetään. Oiles karvaa 3:lla, karvaa tuollaisella kolmiokarvaus, jonka kolmion kärkenä on Salonen, mutta hän peruuttaa sitten, kun näkee, että Viikkarit antavat pallon Veskarille. Siellä on Kari Raini on tullut Arno Karkamon tilalle, niin tähän puolustaa Juha Perttilän kanssa. Numero 72. Koskinen. Kavekkari parina, tuolla on Kavekkari tässä näin. Häntä kontraa Finel ja Freudenthal parina. Laitaan siellä Henry Salonen. Salonen kamppailee rajusti Perttilän kanssa. Perttilä hoitaa tilanteen. Ja Giovanni Finel, positiivinen yllättäjä finaaleissa. Aika korkealla mailalla pelaa Koskinen. Sitä ei vihelletä.
Ja sitten lähtee Markkeliin. Markkelin avopaikka, veto hiukan ohi oikean pystytolpan. Markkelinin hyvä veto, juoksu vasemmalle, veto oikealle ja kulmassa kamppaillaan ja pallo yli laidan. Tiukkaa tsemppiä, kerta kaikkiaan 10,5 minuuttia pelattu. Toinen erä 0-0 siinä syyhyy hyppyset Jussi Heikkisellä, että antakaapas pallaa tänne, että saa torjuta hommia. Niin kuin sanoit, se viimeinen edellinen peli oli inhottava maalivahtien kannalta, kun siinä tuli niin vähän torjuntoja. Ja sitten Karjalainen pääsi kerran rokottamaan ja Viikkarit voittivat 1-0. Karjalainen nytkin aivan samalta paikalta, tuollaista paikalta hän teki sen ratkaisevan maalin toissa iltana Tapiolan urheiluhallissa. Idgren, Raine Laine on täällä, hän lähtee kiertämään Ahonen, kontraa voimakkaasti Seppälän kanssa, Seppälä vie pallon ja ai, kovasti ottaa Idgren eikä vihelletä. Ja sitten tulee avopaikka, kyllä oli kova olkapääotto, mutta kai se oli sitten puhdas. Raine Laine, tilanteen vaihtelu Nissisen veto. Ja nyt tulee tilanteita, mutta sekin veto menee ohi ja maali varjeltui Viikkareilla kovaa paine päällä. Tuossa noin, Raine Laine ja sitten Nissisen veto yli ja ohi, päätyi verhoihin ja mainoksiin. Ja se on sinne puolustajan mailaan tuossa tilanteessa ja tässä näin Ahosen mailaan. Siitä se muuttaa noin rajusti suuntaa. Viikkarien vapaalyönnillä jatkettiin, sisäänlyönnillä vippaus. Ja maalivahdin ketterä, kärppämäinen hyppy. Oi, katso mikä, nyt oli paha paikka. Maalivahti joutui sen kärppähypyn seurauksena ulos. Tuli veto ja vaivoin puolustajan mailasta. Siinä kärppähyppy ja sitten tulee veto, hän on kaukana maalista ja kuka sen pelastaa? Roidetaan nostaa yli. Sebastian nostaa, Basti nostaa yli maalin. Ja tilanne jatkuu, mutta ei jatku enää vapaalyönnillä pelata. Olipa veikeä tilanne tuossa. Maalivahti jäi kauaksi ja heti tuli vastaveto. Tuosta Kavekkarin kautta. Kavekkarin vetopaikalla. Puolustus hoitaa tilanteen. Salonen ja Markkeliin kontraavat. Perttilä lähtee juoksemaan ylös. Salosta vastaan. JP Lehtosta vastaan. Lehtonen pitää ja hyvä haarakikka, mutta menettää. Ja jälleen tulee vapaalyönti ja se tuomitaan Oilersien hyväksi. Oilersi saa nyt yllättävän kovasti näitä vapaalyöntejä verrattuna Viikkareihin. Tässä on semmoinen tilanne, että kyllä mun mielestä tuomarit on nyt sallit aika kovan pelin, niin Viikingit fyysisempänä joukkona on vähän hyötynyt siitä ja aika kovia taklaita sallittu. Vippaus ja tuo taitaa mennä yli, menee, se on niin korkea pomppu. Tuo Hintikajaskan vippaus, se menee yli päätylaidoituksen, mutta siitäkin tulee vapaalyönti Oilers-joukkueelle, valkopaidoille, viime kauden pronssijoukkueelle. Hintikka maalin takana, kahden pelaajan ahdistamalla vetopaikka ja hyvä veto jälleen. Vetäjänä oli Wilhelm Sandström. Wilhelm on hyvä kaveri. Oliko ylä poikkirauta jälleen kerran? Ja nyt mennään katsomon puolelle, mutta jälleen tulee Oilersin vapaalyönti, koska se menee Esa Karjalainen. Kyllä oli, kyllä. Putket kolisevat, kolmannen kerran tässä ottelussa ja nyt tulee toi Ahosen veto, mutta paljon ohi. Ja jälleen yli laidan. Ja jokohan nyt tulee Viikkarien sisäänlyönti. Oilesen sisäänlyönti jatkuu edelleen. Niin taitaa tulla, kyllä. Ja on tämmöistä painostusjaksoa, kummallakin joukkoilla laitetaan erittäin voimakkaasti maalia. Ja kumpikin joukkoja siinä tilanteessa niin joutuu pieneen vähän paniikkiinkin jopa puolustajansa maalia. Ja saa nähdä kummalle tämä nyt kääntyy. Ihan erilainen peli kuin viime ottelu. Kyllä, pian 6 minuuttia toista erää jäljellä. Saas nähdä miten käy. JP Lehtonen vielä pitää palloa hallussaan. Karkamo tulee vastaan, Lehtonen pyöräyttelee taitavasti. Ja nyt tulee Kavekkarin veto ja ponnahtaa jälleen yli. Ja meneekö se taas puolustajan jalasta? Menee, koska jälleen tulee Oilersille vapaa lyönti. Sisälyönti Markkeliin yrittää. Nyt on hirmuinen meno päällä. Oilers painaa ja hakee vimmatusti sitä johtomaalia. JP Lehtonen, Salonen, Salo vastassa. Kovaa painetaan. JP Lehtonen edelleen hakee paikan aivan täältä takaa. Koskisen kautta Koskinen laitaan Salosen mailaan. Pallo pysyy pelissä. Perttilä, Salo, Karkamo toisessa laidassa. Karkamo lähtee rauhoittamaan. Siellä on kulma auki. Sieltä on hyvä tulla. Ei lähde kuitenkaan ylös Perttilä. Jostain kumman syystä nyt Viikkarit jaa. Vaihdetaan, aivan totta. Ei lähdetty rynnimään, vaan vaihdetaan. Kohta 5 minuuttia toista erää jäljellä. 0-0. Tunnelma nousee. Maali pitäisi saada.
kullankiinto silmissä kumpikin joukkueen. Suomen mestaruus on katkolla. Otteluvoitot 2-2. Ja tänä iltana se mestaruus ratkeaa. Ratkaiseeko sen karjalainen kenties? Hän tulee voimakkaasti ylös, pitää palloa halussaan, ukkoa kaatuu. Karjalainen tulee yksi, tekee henkilökohtaisen ratkaisun, syöttää Pekkolalle. Pekkola vetää, ajai kun hienosti Hintika Jaska peittää tuon tilanteen puolittain polvillaan. Työntäminen virhe ja nyt tulee Viikinkien vapaa lyönti. Erikoistilanne näyttää Oskari Saari. Pienestä kulmasta se tulee, mutta tuonne suupataan Vidgren. Karjalainen pakittaa liberon paikalle ja tuonne toiselle puolelle Vidgren. Pekkola tulee toiselle puolelle, Karjalainen jälleen rakentaa. Hänen kauttaan käyvät tämän ykköskentän rakennushommat laitaan. Raine Laine kiihdyttää, mutta loistavasti suojaa Fernelius palloa ja pitää. Ja siinä juoksetaan tolppaan suorastaan tuon Sandströmin hyvän obstruktion seurauksena. Ahonen, Fernelius. Laitaan Hintikka, kääntölaukaus, mutta nousee korkealle Karjalaisen mailasta. Ja Oilersin vapaa lyönti tulee tuosta tilanteesta ja kenttiä vaihdetaan tässä tilanteessa. Ja nyt on Oskari Saarilla jotain asiaa sinne kirjulipöydälle. Tarvitaanko siellä kenties kentän kuivausta vai mitä hän siellä oikein näytti? Joka tapauksessa kello pysäytettiin, 3:51 on toista erää jäljellä. Kyllä, kuivasta tarvitaan tuolta Timo Ketosen maalialueella on aikamoinen märkä plätti. Se kuivataan, toimitsija kuivaa sen ja sen jälkeen päästään peliä jatkamaan. Oilersin vapaa-alueella vieläkin siellä on kosteutta kentän pinnassa. Sen takia peli on poikki. Kumpikin joukkue saa nyt tässä hyvän ylimääräisen aikalisään, hengähdystauon. Ja näin on homma hoidettu. Ja kohta lähtee Henry Salosen käynnistämänä J.P. Lehtosen juonimana peli käyntiin. Tuolta noin. Mutta Salo aavistaa sen homman. Kikan, Kavekari ja katsomoon. Sinne yleisöjoukkoon menee pallo. Ja Viikinkien vapaa-alueella jatketaan. Vajaa 4 toista erää jäljellä. Ei vielä maaliakaan tänä iltana. Näissä 4 aikaisemmissa finaalissa on tehty yhteensä 13 maalia. Maalirikkain ottelu oli 4-2 ottelu. Eli tuo toinen peli ja tiukka tilanne. Ja mitä nyt tapahtuu? Mailaan lyönti, vapaa lyönti, kovaa protestointia. Mutta siitä se tulee. Ja nyt on hyvä paikka. Freudenthal siellä selittää jotain tuomarille tuossa tilanteessa. Ja katsotaan miten tämä homma hoidetaan. Nyt tulee joku erikoiskuvio, Salo kuiskii Perttilälle. Freudenthal, Salo ja Freudenthal siihen tilanteeseen tulevat. Ja katsotaan, miten tämä homma hoidetaan. Veikkaisin, pelataan Freudenthalille kierto tuosta. Tuonne Freudenthal ja suora veto Perttilä ja hiuksen hienosti ohi. Hyvää suupaisua. Timo torjui se laukauksen. Ja nyt tulee tilanne, jatkuu vielä. Giovanni Finel, Freudenthal, Markelin lähtee kiihdyttämään. Hän on yllättävän nopea, massiivinen, voimakas pelaaja. Tulee luukulle asti, mutta ajautuu pieneen kulmaan. Eikä pääse syöttämään. Nissinen hoitaa tilanteen. Markeli vielä. Korkea nosto. Ja loistavasti ottaa se Freudenthal pallon alas. Mutta hänen lyöntilaukauksensa peittää Sami Koskinen kulmaan. Sitten peruutetaan aina Karjalaiselle saakka. Kohta alkaa ottelun toisen erän kaksi viimeistä minuuttia. Nissinen vastaan Koskinen. Salonen aiku näppärästi Koskiselle. Hyvin on nähtävissä nyt, että jo tässä, vaikka ottelu on jo näin pitkälle, niin kummankin joukkueen sit puolustustahto on huikea. Että sitä maalia ei ihan väkisin haeta. Ja taas toisaalta sitten se, että kun vastustaja pääsee maalintekopaikkoihin, niin siellä on 2-3 miestä heti peittämässä. Erittäin nöyrä ja hyvä peli, niin kuin tämän viiden finaalissa pitääkin olla. Nyt ei haluta todellakaan sitä ensimmäistä maalia omaa. Kyllä. Näin. Palon kanssa Jani Ahonen. Fernelius, joukkueen kapteeni. Ahonen, Jospan kasvatti, Suomen mestari keväältä 1994. Sitten Hintika Jaska, oli myöskin Sveitsin turneella mukana marraskuussa. Ja pallokatsomoon vapaa lyönti ja se tulee Oilers-joukkueelle. Ja pallokin meni rikki ja se vaihdetaan ja siinä joku fani saa vähän rikkinäisen pallon, mutta kyllä sillä vielä sählyä pelaa. Tässä tuo edellinen tuo vapaa-lyöntitilanne, jonka Perttilä veti, sen ohjaaja tarjosi. Ja mitä nyt tuli, korkea maila, vapaa-lyönti. Ohjas korkealla mailalla tilanteessa, tuo Marnäke otti sen hienosti pois.
kello käy koko ajan, kohta alkaa toisen erän viimeinen minuutti. Ja se alkaa Viikinkien, Viikkarien viime kauden hopeajoukkueen, edelliskauden pronssijoukkueen. Vapaa lyönnillä, aika kuluu. Perttilä vilkaisi taululle, että minuutti on aikaa. Tuossa vielä tuo tilanne ja maaliverkkoihin mentiin korkealla mailalla. Kinell menettää Kavekkarille, mutta sitten tilanteeseen tulee Timo Suompää. Suompää on tullut tähän erään mukaan. Oli erittäin hyvä edellisessä ottelussa. Ylimääräistä mailaa kentällä. Finel menettää mailansa. Ja näin lähtee Sami Koskinen. Sitten tulee J.P. Lehtonen. Pitää palloa. Antaa haarakika jälleen Henry Saloselle. Ja pilli soittaa. Työntäminen ja vapaa lyönti. Kun kohta 20 sekuntia toista erää jäljellä. Eikä vielä yhtään maalia kummallakaan joukkueella. Viidettä SM-finaalia pelataan. Ratkaisu tulee tänä iltana tavalla tai toisella. Joko 10 minuutin jatkoaika, sudden death. Ellei sekään tuo tulosta, sitten alkaa jääkiekon tyyliin. Rangaistus, kuljetus, rangaistuslaukaus, kilpailu. Oho, korkealla mailalla sutaistaan siinä. Mutta mitä nyt? Siitä tuomitaan Viikkari. Ei ehdi apua enää. Mikä siinä oli? Siinä oli työntäminen ja ei ehditty enää laukaisemaan, kun kello kuitenkin kävi koko ajan. Kyllä, näin on. Ja niin siinä. Ei enää vapaa-lyöntiä tullut, vaan kaksi erää pelattu ja niin poistuu Jari Pekkolakin siinä pukusuojaan mietteissään. Kaksi erää 0-0 ja Suomen mestaruus odottaa vielä ratkaisua. JP, kommentit tästä toista erästä verrattuna ensimmäiseen. Ei oikeastaan eroa siis siltä, vaan edelleen haetaan voimakkaasti maalia. Täytyy sanoa, että mä olen itse asiassa yllättynyt, ettei tullut maaleja, koska yritys on ollut tosi paljon paremmin kuin edellisessä pelissä maalien suhteen. Mutta totta kai puolustus on entisestään tiivistynyt tuossa maalin lähellä ja Viikinkienkin esimerkiksi. Viisikon puolustus on paljon parempaa tällä hetkellä tuossa heidän alueella. He ei tule liian lähelle omaa maalia. Pasti Freudenthalilla siinä oli vielä kovasti sanottavaa jotain tuomareille. Ja hän vielä edelleen haastaa siinä Oskari Saarin kanssa. Mutta sitten sovitaan asia. Kaksi erää on pelattu Juha Markkeliin. Ootko itse yllättynyt, että matsi etenee näin tasaisissa merkeissä? En oo. Että kyllä tämä ehdottomasti ollaan tasainen pari. Mutta onneksi on nyt periaatteessa kysynyt, että molemmilla nyt on ollut paikkoja, että kyllä me olisi pitänyt saada muutama sisään. Että paikkoja on oikeastaan ollut hirveästi. Onko se veskareiden hyvyyttä vai pelaajien huonoutta, että olisi saatu sisään? Eiköhän siinä ole vähän molempia. Että veskarit on pelannut molemmissa päässä hyvin ja sitten vähän viimeistä oli tarkkuutta. Että itselläsi on aika kattava ura ja sulla on kokemusta tämmöisistäkin peleistä. Miten aiot nyt tämän viimeisen kerran, kun meet tuonne koppiin, niin niitä nuorempia kundeja vähän valistaa? Ei, siinä ei niitä enää tarvi valistaa, että kyllä ne osaa jo näitä pelejä pelata. Ei, se keskitytään omaa peliä vaan ja omaa taktiikkaa. Ja kyllä mä uskon, että sieltä tulee vielä. On nähty, että kuitenkin viikkaritkin tekee virheitä, niistä rokotetaan. Okei, katsotaan, kiitos. Kiitti.